Tervehdys tosiaan kaikille. En tiedä, kerkesikö Sari jo kertoilla taustoja, mutta siis Jarno Bruun ja Kuopiosta kehittämistyön koordinaattoria. Vastuulla on hankekehittämistä noin niin kuin laajemminkin ja sitten sen lisäksi varsinkin perusopetuksen digikehittäminen on ollut tässä nyt noin 7 vuotta työpöydällä ja sitä on viety sitten eri tavalla eteenpäin ja nyt tosiaan Sarin kanssa oli puhetta, että keskitytään tänään nyt siihen yläkouluteemaan erityisesti. Toki tässä nyt sivutaan sitä digikehittämistä noin niin kuin laajemminkin perusopetuksessa, mutta erityisesti nyt sitä yläkoulun puolta sitten tässä esityksessä lyhyesti availen. Ja tuo esitys löytyy tuosta osoitteesta bit.ly/yläkoulun-digitaidot. Eli jos jälkeenpäin haluatte sinne palata, niin tuon linkin kautta pääsee siihen tutustumaan vielä sitten jälkeenkin päin. Taustaa tosiaankin sillä lailla, että olen noin 7 vuotta sitten tullut hallintoon. Olen taustaltani luokanopettaja, tehnyt siellä parikymmentä vuotta töitä ja nyt sitten 7 vuotta perusopetuksen digikehittämistä. Ja tämä kehittämistyö, mitä me on täällä tehty, niin on hyvin pitkälti toteutettu hankerahoituksella. Valtion hankerahaa saatu näiden 7 vuoden aikana noin 1,4 miljoonaa euroa. Ja mihin sitä on käytetty, niin ei niinkään tosiaan mihinkään laitehankintoihin, vaan on keskeisesti se fokus on ollut siinä opetushenkilöstön osaamisen kehittämisessä. Ja siihen tietysti isoimpina hankkeina on ollut nämä tutor-hankerahoitukset, joita on saatu Kuopioon ja sitten myöskin alueellisesti. Ja sitten muitakin digikehittämisen hankkeita toki tässä on ollut matkan varrella. Ja tavallaan siitä tilanteesta, mistä 7 vuotta sitten on lähdetty niin missä tällä hetkellä ollaan, niin se osaamisen taso on merkittävästi noussut kyllä näiden vuosien aikana. Ja taustalla siinä on tietysti ollut se, että meillä on ollut sellainen suhteellisen tiivis, mutta hyvin osaava tiimi tekemässä tätä. Eli mun lisäksi niin täällä on nyt ollut sitten 2 hankerahalla palkattua digimentoria, joista toinen on ollut erityisesti niin kuin yläkoulu, toinen on ollut vahvasti yläkoulutaustainen, toinen alakoulutaustainen. Ja sitten tavallaan tällä 3 hengen tiimillä on rakennettu sitä kokonaisuutta. Sitten tietohallintopäällikkö ja sitten tietysti Kuopio on mukana aika monissa yhteistyöverkostoissa, muun muassa oppiva verkosto, digikiltaverkosto. Ja nyt toki sitten tämän uudet lukutaidot kehittämisohjelman kautta myöskin sitten oltu laajasti verkostoiduttu eri kuntien ja kaupunkien kanssa. Ja se ennen kaikkea se kaiken tämän ajan se keskeisin tavoite on ollut kehittää sitä koulujen toimintakulttuuria, pedagogista osaamista ja tietysti ohjata niitä lapsia ja aikuisia näissä digitaidoissa. Ja näiden sisältöjen osalta jo silloin 2016, kun OPS-uudistus edellisen kerran pyörähti, niin lähdettiin pohtimaan tavallaan sitä, että siellä opetussuunnitelmassa oli kyllä selkeästi jäsennetty niitä digitaitotavoitteita, mutta todettiin, että ne ei sieltä niin kuin sellaisenaan lähde toteutumaan, jos niitä yritetään sinne kouluille lähteä viemään eteenpäin. Ja laadittiin jo silloin sitten digitaitokalenterit, oma digitaitokalenteri alakoulun puolelle ja oma sinne yläkoulun puolelle. Ne löytyy netistä, kun kirjoittaa digitaitokalenteri Googleen, niin päätyy silloin Kuopion kalentereihin ja sieltä pääsee niitä tutkailemaan tarkemmin. Ja tuossa nyt lyhyesti tuommoisissa vaiheissa kuvattu tuo, että miten silloin tämmöinen, nyt keskityn tässä nyt siihen yläkoulun kalenteriin, niin miten se yläkoulun digitaitokalenteri silloin laadittiin. Eli ensinnäistäänkin lähdettiin liikkeelle tietysti niistä OPSin digisisällöistä, lähdettiin taulukoimaan niitä. Ja alusta asti oli se ajatus, että me ei saada yläkoulun opettajia hyödyntämään niitä digitaitoja, jos me kirjataan vaan sellaisesti, että yläkoulun aikana käydään nämä ja nämä asiat läpi. Koska tosiasia on se, että jos ne on silleen väljästi kirjoitettu, että käydään yläkoulun aikana, niin kokemus on se, että sen jokaisen aineen opettaja kokee, että no ei nämä ole minun tehtävät, että ne on se joku muu, joka hoitaa sen. Tai yleisesti oli sellainen käsitys, että matematiikan opettaja hoitaa nämä digitaitojen opettamiset, tai äidinkielen opettaja hoitaa sitä, mutta se ei kuulu niinkään muille. Ja tavallaan tätä haluttiin lähteä murtamaan silloin, että lähdettiin rakentamaan se niin, että ne digitaidot on siellä jokaisen oppiaineen sisällä, niin kuin ne tietysti siellä OPSissakin on jo sisältöjen puolesta. Aika monessa oppiaineessa ne on sinnekin jo ihan kirjattu. Ja sen jälkeen, kun oltiin palasteltu ne asiat sinne oppiaineiden sisälle, semmoiset karkeat raamit rakennettu, niin me koottiin tällaiset aineryhmät jokaisesta yläkoulun oppiaineesta ja kokoonnuttiin yhdeksi päiväksi
tavallaan sillä koko isolla porukalla yhteen ja sitten työstettiin tavallaan niitä kyseisen aineen sisältöjä siellä yhden päivän ajan niin, että siellä oli sitten useampi saman aineen opettaja tekemässä niitä eri koulusta. Toki meillä oli tutoropettajia tuossa kohdassa, myöskin hyödynnettiin niitä siinä niiden yläkoulujen osalta ja sitten tosiaan lisäksi sitten täydennettiin niin, että saatiin jokaiseen aineryhmään sitten useampi opettaja tekemään sitä kokonaisuutta. Ja he sen päivän ajan kävi keskustelua ja pohti niitä sisältöjä ja tuotti sellaista raakatekstiä, jonka pohjalta sitten tehtiin sellainen versio, joka lähetettiin kommentoitavaksi kouluille. Ja sitten kouluilla ohjattiin niin, että siellä kouluilla se tutor-opettajan tehtävä oli kerätä niitä kommentteja ja koostaa niitä, käydä sitä keskustelua siellä koulun tasolla. Ja niiden pohjalta kerättiin ne palautteet ja sen jälkeen sitten saatiin rakennettua se lopullinen kalenteri viimeisten viilausten osalta vielä. Siinäkin niin kuin muodon osalta oli meillä tavoitteena, että se pitäisi saada tuollaiselle yhdelle A3:lle mahtumaan se koko yläkoulun sisältö. Se toki tarkoittaa sitä, että se, niin kuin tuolta, jos käytte sitä kurkkimassa nettisivun kautta, niin huomaatte, että se on hyvin tiiviisti rakennettu, mutta se, että se on visuaalisesti mahdollisimman selkeän ja yksinkertaisen näköinen, se oli myöskin tärkeä tavoite siinä. Ja sitten se on otettiin käyttöön ja esiteltiin kouluilla ja toki myöskin sitten ihan konkreettisesti printattiin ja painettiin sitä niin, että niitä oli jokaisen koulun opettajahuoneen seinälle laittaa näkyviin. Toki se tuolla netissä on ollut koko ajan meillä käytettävissä, mutta aika monella koululla myöskin sitten ihan konkreettisesti näkyvillä siellä seinällä ikään kuin muistuttamassa näistä asioista. Ja sitten toki se, että tämmöinen kalenteri tehdään OPSista palastellut, niin se ei yksistään riitä. Se me tajuttiin, että se tehdään, niin se on hieno asia, mutta että se tulee käyttöön, niin se vaatii pitemmän aikavälin ja myöskin sitten niin kuin muitakin toimenpiteitä kuin pelkästään, että muistutetaan, että tämmöinen kalenteri on olemassa. Ja siihen me on rakennettu nyt tällaiset kyselyt, jotka me toteutetaan joka syksy, eli vesopäivän yhteydessä kaikki Kuopion perusopetuksen opettajat niin ala- kuin yläkouluissa vastaa tällaiseen kyselyyn, jossa on kaksi osaa. Siinä kyselyn alkuosa on sellainen, johon vastataan nimettömästi. Se kartoittaa tällaisia ajatuksia ja asenteita yleensä tähän digitalisaatioon ja digitaitojen opettamiseen. Ja sitten se toinen osa kartoittaa niitä digitaitokalenterin sisältöjä ja niiden osaamista ja sitten toisaalta sen tuen tarpeita nimenomaan sen oman luokka-asteen sille, jos on kysymys alakoulusta, tai sitten sen oman oppiaineen, jos opetat nyt vaikka yläkoulussa sitten matematiikkaa, niin sen matematiikan osalta. Ja niistä kyselyistä koostetaan jokaiselle koululle tällainen visuaalinen kooste, jossa näkyy sen kyseisen koulun tulokset verrattuna sitten koko kaupungin tuloksiin. Ja se toimii tämmöisenä niin kuin keskustelun pohjana siellä koulun digikehittämisessä. Ja sitten tietysti sen kyselyn pohjalta me saadaan niin kuin kaupungin tasolla sitä dataa siihen tiedolla johtamiseen, eli miten se osaaminen on lähtenyt kehittymään. Ja tietyllä tavalla saadaan tietysti myöskin siitä sitten tietoa siitä, että mihin asioihin, mihin taitoihin meidän täytyy esimerkiksi koulutusta kohdentaa. Tässä on nyt pari esimerkkiä nyt tältä viime syksyltä. Tuon siitä alkuosan kyselystä, johon siis vastataan nimettömästi. Siellä tässä on nyt muutama kysymys vaan siitä, mutta esimerkkinä tällaisia, että miten hyvin olet huolehtinut digitaitokalenterin mukaisten asioiden opettamisesta. Ja tuossa tuo punainen palkki, tummempi punainen, on kaikkien koulujen tulos. Alempi punainen on vuoden takana, eli nähdään sitä kehitystä, että miten selkeästi se digitaitojen opettaminen on mennyt eteenpäin koko kaupungin tasolla. Ja sitten siinä on eri kouluasteittain vielä kuvattuna. Oranssipalkki on alakoulujen tulos, vihreä palkki yhtenäiskoulut ja sininen on yläkoulujen tulokset. Ja niin kuin nähdään, niin kaikissa kouluasteissa on menty tavallaan siinä vuodessa selkeästi eteenpäin. Ja sitten tietysti tuossa nyt sitten käänteinen kysymys siihen, että en ole hyödyntänyt digitaitokalenteria lainkaan. Siinäkin selkeästi määrät on laskenut sitten siihen, mitä edellisenä vuonna oli kyselyssä osoittanut. Ja sitten toki muitakin kysymyksiä, miten opettajat ajattelevat, miten oman koulun opettajat missä huolehtii digitaitojen opettamisesta. Tämä on toki heidän oma käsityksensä, mutta selkeästi niitä senkin perusteella niin nähdään, että on päästy eteenpäin siinä. Ja sitten esimerkki siitä kyselyn toisesta puoliskosta. Tämä on nyt viime syksyn yläkoulun matematiikan opettajien vastausten jakaumaa niiden sisältöjen osalta, joita sillä matematiikan digitaitokalenterissa mainitaan.
Eli siinä on 8-9 tuollaista kohtaa, joita sen matematiikan opetukseen sisältyy näiden digitaitojen osalta. Ja sitten se opettaja on saanut valita siitä, että miten hän selviää niin kuin näiden kyseisten taitojen opettamisesta. Eli tuo tummempi oranssi on sitä, että osaa niin hyvin, että pystyisi auttamaan muitakin opettajia. Sitten vaaleampi oranssi tällainen, että selviää sen opettamisesta kyllä. Sitten tuo vaaleampi sininen on se, että kokisi tarvitsevansa siihen tutor-opettajan tai mentorin tukea. Ja tummempi sininen sitten, että tämän kyseisen asian opettaminen ei välttämättä kuulu sille opettajan vastuulle. Eli tavallaan tällaiset jakaumat, kun me saadaan jokaisesta oppiaineesta, niin tästä nähdään hyvin helposti sitten se, että mitkä on niitä alueita, joihin meidän täytyy koulutuksella esimerkiksi kiinnittää huomiota. Ja niin kuin täältä nyt esimerkkinä nousee vaikka sitten ohjelmointitaidot, että siinä koettiin selkeästi eniten sitä tuen tarvetta, ja siihen on sitten kohdennettu koulutusta tietysti myöskin tänä vuonna. Eli tavallaan, että tämä kysely tuotti sitä dataa meille, että mihin tarvitaan koulutusta, mutta tämä on myöskin toimii, kun se joka syksy tehdään siinä vesopäivän yhteydessä, niin ikään kuin muistutuksena niille opettajille, että niin nämä oli niitä asioita, jotka mun vähintään täytyisi käydä. Eli tämä on tavallaan semmoinen hyvä minimitaidot koottu tämmöiseen listaan, jotka sen opettajan tulisi ainakin käydä niiden luokkiensa kanssa. Toki moni käy enemmänkin, mutta että sitten varmistetaan se, että saataisiin kaikille oppilaille se riittävä osaaminen. Sitten jos katsotaan, miten tätä kokonaisuutta tuetaan, johdetaan jokaisella koululla Kuopiossa yksi opettaja, jonka työhön kuuluu se digipedagogisen tuen antaminen. Eli tällainen tutor-opettaja aiemmin, se on hankerahoituksella, mutta nyt meillä on sitten kaupungin omalla rahalla TVA-korvauksella edelleenkin käytössä se. Ja meillä on muutamia isoja yläkouluja, niin niistä on useampia, jopa 3 opettajaa, joille se tuki on jaettu siellä koulun sisällä. Jokaisessa koulussa toimii digikehittämistiimi. Ja siinä digikehittämistiimissä on rehtori, pedagogiset tukihenkilöt ja tekniset tukihenkilöt. Ja tämä digikehittämistiimi kokoontuu sen vähintään muutaman kerran vuodessa. Ja tämä digikehittämistiimi muun muassa saa sitten nuo koosteet sen koulun niistä tuloksista, jolloin he pystyvät niitä käsittelemään siellä ja miettimään ratkaisuja siellä koulun tasolla, että mitä asioita heidän pitäisi lähteä viemään eteenpäin. Ja sitten tietysti tämä kiertävä digimentor-toiminta, joka meillä on ollut nyt vielä tähän kesään asti, on saatu sitä hankerahoituksella pyörittää, nyt sitten jatkossa se resurssi on selvästi pienempi. Toki meillä on vakinaisia ihmisiä, mun lisäkseni on perusopetuksen suunnittelija, jotka pystyy pienen osan työajasta käyttämään myöskin tähän koulujen tukemiseen. Ja sitten koulutuksia on järjestetty ja jatkossa sitten tehdään sitä yhteistyötä sitten Pohjois-Savon digikehittämisfoorumin kanssa. Oppilasagenttitoiminta on ollut nyt koronan takia hiukan jäissä, mutta se on semmoinen, mikä pyritään nyt ensi syksyllä saamaan takaisin toimintaan, niin että siitä on ollut hyviä kokemuksia niillä kouluilla, joissa sitä on viety eteenpäin. Ja nyt mitä sitten seuraavaksi on tarkoitus tehdä tai mitä ollaan tekemässä juuri parhaillaan, niin digitaitokalentereiden päivitys on menossa, eli uudet lukutaidot kehittämisohjelman mukaisesti tehdään päivitystyötä. Eli miten se tuossa nyt lyhyesti kuvattu se prosessi, eli ensin käytiin vanhoja kalentereiden sisältöjä läpi, siellä on toki paljon asioita mennyt eteenpäin tässä muutamassa vuodessa, tiettyjä ohjelmistoja on vaihdettu, ja niitä sieltä siivottiin ensin. Sitten käytettiin uudet lukutaidot tavoitteet, ja palasteltiin niitä eri sinne oppiaineiden sisälle. Edelleenkin haluttiin pitää kiinni siitä, että meillä on tämmöinen oppiainejakoinen kalenteri, koska sillä me varmistetaan se, että kaikkien aineiden opetuksen se digitaalisuus kuuluu. Ja sitten todettiin kyllä aika pian, kun niitä sisältöjä käytiin läpi, että siellä on tiettyjä asioita, joita on vaikea niin kuin väkisin sisällyttää minkään yksittäisen oppiaineen opettajalle, jonka takia on nyt sitten uuteen versioon rakennettu tämmöisen yläkoulun luokanohjaajien vastuulle tulevien sisältöjen määrittely. Eli tehtiin paketit 7-luokalle, 8-luokalle ja 9-luokalle, johonka tulee sellaisia asioita, jotka ei suoraan minkään yksittäisen oppiaineen alle sisälly. Ja niihin on tarkoitus rakentaa nyt sitten myöskin tukimateriaalit. Konsultoitiin aineopettajia nyt jo tässä niin kuin luonnosvaiheessa. Saatiin palautetta yksittäisiltä aineopettajilta. Ja nyt parhaillaan lähti itse asiassa eilen viestit kouluille, eli kerätään kaikilta kouluilta nyt palaute tästä ensimmäisestä uudesta kalenterin luonnosversiosta. Ja tavoitteena on, että se uusi kalenteri otetaan käyttöön tulevana syksynä eli elokuussa. Ja oikeastaan tässä välissä ihan pikaisesti luulen, että
osaa kiinnostaa, niin vilautan sitä. Valitettavasti tätä en voi teille niin kuin muuten jakaa vielä tätä kalenteria, mutta pääsette vähän näkemään, että miltä se nyt juuri tällä hetkellä näyttää visuaalisesti. Siis näyttää hyvin samalta kuin meidän edellinen kalenteri. Se, mitä sinne sisältöjen puolesta on tehty, niin toki sitä mediakasvatusta on sinne lisätty merkittävän paljonkin siihen edelliseen nähden. Samoin ehkä jos ajatellaan sellaista luovaa tuottamista, sitä, että annetaan oppilaan itsekin valita sitä, että millä sovelluksella, millä välineellä lähtee tekemään. Ja sitten tietysti täällä on nyt nämä sisällöt, mistä jo äsken mainitsinkin, nämä luokanohjaajan tunneilla läpikäytävät paketit on rakennettu tänne loppuun. Ja karkeasti tosiaankin pari 2-4 oppituntia per luokka-aste on ne sisällöt tulee olemaan. Ne on hyvin tällaisia yleisiä asioita, jotka liittyy sitten niitä taitoja tarvitaan kaikissa oppiaineissa. Plus sitten sitä sellaista mediakasvatusta, tietosuojaa, tietoturva-asioita on tuotu näihin kokonaisuuksiin. Ja tosiaan nämä nyt lopullisesti, kunhan palautteet saadaan, niin sitten toki julkistetaan mahdollisesti jo tässä nyt toukokuun aikana. Sitten palaan vielä hetkeksi tänne tähän esityksen puolelle. Eli sitten se, mitä nyt niin kuin tämmöisinä haasteina tällä hetkellä koetaan, ainakin meillä on käyty keskustelua paljon, että tarvitaan sellaista yhteistä näkemystä ihan sieltä varhaiskasvatuksesta sille toiselle asteelle asti. Sitten digipedagogisen kehittämisen resurssit on tietysti haasteena, niin kuin resurssit noin laajemminkin, mutta tässä kohdassa, kun hankkeet on päättymässä, niin sen kehittämistyöhön tarvitaan jatkossa resursseja. Ja sitten se kokemus siitä, että me on tehty paljon sitä niin kuin sen koulun ja hallinnon rajapinnassa näitä digimentoreita, niin tavallaan sille toiminnalle toivotaan, että löydettäisiin keinoja jatkaa sitä, koska tavallaan siinä rajapinnassa, kun toimitaan, niin pystytään turvaamaan se semmoinen tasa-arvoisuus koulujen välillä, että se vastuu ei jää pelkästään sille koululle. Ja sitten tämä tukimateriaali nyt tulee tietysti olennaisena osana tässä. Nyt tuo digitaitokalenteri toimii eräänlaisena palikkana, että se laaja tavoitearsenaali saadaan niin kuin pureskeltua sellaisiin konkreettisiin tekemisiin, mutta se toki tarvii vielä tukimateriaalia ympärilleen. Ja se tukimateriaalihaaste on mun mielestä se, että se ei voi olla liian yksityiskohtaista, koska silloin sitä tarvii, se päivittämisen tarve on ihan jatkuvaa, että pitää saada enemmän semmoisia niin kuin pedagogisia ideoita ja virikkeitä, jotka toimisivat niille opettajille ja oppilaille. Ei niinkään niin kuin valmiita suoria polkuja, vaan semmoisia on niin kuin alkusykäyksiä. Ja niitä on tavoitteena myöskin sitten tässä lähteä rakentamaan. Ja sitten tietysti tuo oppilasagenttitoiminta on se yksi, mihin halutaan keskittää vielä seuraavaksi.